Your food is your medicine is your food. Tämä on hyvin tyypillinen kiinalaisen lääketieteen sanonta, joka tulee esiin aina alkuhaastattelussa. Ja nyt kun ollaan juuri nautittu tuo mennyt vuosi alta pois ja ollaan siirtymässä uuteen, niin tässä kohtaa voi olla hyvä idea tulla tutustumaan, että minkälaisia ajatuksia ja näkemyksiä juuri tähän hetkeen, juuri minun kehooni ja juuri minun energiatuntemukseeni voisi olla kiinalaisen lääketieteen ajatuksilla. Kun panostetaan ajatuksia siihen ruokaan ja niihin säännöllisiin asioihin, mitä elämässä tapahtuu, ja löydetään hyvä unirytmi ja löydetään ruoansulatuksen toiminto, joka saadaan oikealla tavalla optimoitua, että keho toimii ja tuottaa energiaa saamastaan ravinnosta, niin tämä ajankohta on oikea hetki hakeutua akupunktiovastaanotolle. Lämpimästi tervetuloa akupunktiovastaanotolleni Helsingin Itäpakilaan. Osoitteet, lisätiedot, ajanvarauksen löydät www.petrilinjankivi.com. Lämpimästi tervetuloa.